Jeesuksen nasaretilaisen nimessä ja sinun pyhähenkesi voimaa, parantava voima erityisesti ja sinun voimasi, joka virtaa oikein näiden jalkojen alueelle, koskettaa, missä Jeesus, mä kiitän, menee sinne nilkan alueelle, toisen nilkan alueelle menee nyt Jumalan voima sinne jänteisiin, oikein nilkan kohdalla menee Jumalan voima jänteisiin ja nivelin, Herra, ja kiitos, jalat tulevat terveeksi, koska sinun haavoisi kantanut terveet ja parantot nyt menee Jumalan voima sinne alaselän, sinne aivan keskelle selkää, sinne häntäluun kohdalle. Menee Jumalan voima, se menee kipeä ja hyvin näin sieltä kulun naksahdusta sinun häntäluusta oikein. Ja menee sinne Jumalan voima, joka koskettaa Jeesuksen nimessä, menee jäykkyys ja naksahtelu, joka siellä on ollut. Väistykö Jeesuksen nasaretilaisen nimessä nyt sieltä rukoillaan tai Jeesuksen Kristuksen nimessä. Herra, me kiitän tämän seltä paranee isän Jeesuksen, Jumalan voima koskettaa molempia hartioita siitä sekä vasen. Mä otan tätä oikealta puolet niskaa nyt menee erityisesti tänne lihasten kohdalle tässä välissä, jotka on hartiot niskan välissä. Jumalan voima niskalla, että mitä tahansa, Herra, me kiitän, lihakset vapautuu tällä hetkellä, lähtee sellaiset tukokset, jotka on ollut lihaksissa Jeesuksen nimessä. Herra, mä kiitän täällä Jumalan parantava voima heti alusta asti menee nytten käsien alueelle, mutta menee syvemmälle, ei mene lihaksiin, vaan menee käsien alueelle, jolla on ollut kipeät, vaivalliset kädet sinulla, mutta menee ikään kuin niitä luita pitkin oikein sinun käsi, menee käsien luihin tällä hetkellä Jumalan voima Jeesuksen nimessä. Herra, mä kiitän tää paranee, mä nuhtelen käsken näitä sairauksia, kipuja, särkyä väistöä Jeesuksen nasaretilaisen nimessä. Nyt mennään vielä olkapään alueen Jumalan voima, semmoinen jäykkä olkapää. Herra, mä kiitän, että se alkaa liikkumaan. Nyt lähtee semmoinen jäykkyys, semmoiset vaivat, kivut, jotka on ollut olkapään alueella. Herra, mä kiitän, että väistöinen Jeesuksen Kristuksen myöstä olkapään nimellä siellä nivelen kohdalla erityisesti sinun olkapäätä. Mikä on tää lumpio tässä väistöön Jeesuksen nimessä, se vaiva väistyy nyt. Herra, mä kiitän, että paranee tämä olkapää. Herra, me ylistämme ja palvomme sinua. Kiitos, Herra, sinun haavoisi kautta. Me olemme terveet ja parantut. Herra, mä pyydän, että sä siunaat jokaisen, joka on täällä tänä päivänä tai tänä iltana Jeesuksen nimessä. Aamen. Mun mielestä on varmaan siis 15-20 vuotta, kun Tikkurilassa oli Heikki Takkalan kokouksia. Ja mulla oli sitten semmoinen, kun mä sanoin, että piuha kiristi täältä hirveästi, mulla ei niin pää käänty ollenkaan. Ja mä oikein pelkäsin, että kohta voi niin verisuonikin katkella tuolta päästä, että meidän varmaan lääkäri. Ja mä tulin sitten kokoukseen ja sitten Heikin kautta tuli tiedon sanat, että tää jollakin paranee niskat. Ja mä en huomannut siinä, kun mä törötin kokouksessa, mutta kun mä menin kotiin, mä huomasinkin, että hei, että mun pää kääntyy
kaikki käykkys oli lähtenyt ja mä olin täysin terve. Eli siis ilosanojen kautta tuli se terveys kokouksessa ihan vaan, kun mä istuin siellä penkissä. Kiitos Kerralle. Kiitos Kerralle. Kiitos Kerralle todella. Justiin täällä parantumisen alueella. Ja tämä teeman otsikko on, tai saarnan otsikko on, Jeesus on suurempi kuin olosuhteet. Ja luetaan eka Matteuksen evankeliumi 14. luku ja 25-31. jakeet. Neljännen yön vartion aikaan Jeesus tuli heidän luokseen kävelle veden päällä, eli opetuslasten luokseen, jotka olivat veneessä. Siellä oli valtava myrsky siellä merellä ja ne opetuslapset, vaikka monet heistä oli kalastajia, ne pelkäsivät, että ne hukkuu. Eli siellä oli oltava aivan valtava se myrsky. Aallot oli monen metrin korkuisia siellä Genesaretin järvellä, koska eihän kalastaa, joka on jatkuvasti veden päällä ja on tottunut myrskyihin ja kaikenlaisiin olosuhteisiin, ei niin helposti pelästy. Mutta silloin ne pelkäsi ja ajatteli, että he hukkuu. Eli se oli valtava myrsky oltava. Ja Jeesus tuli heidän luokseen kävellen veden päällä. Eli fysiikan lait kumoutuu, kun Jeesus tuli heidän luokseen. Ja sen takia ne pelästyivät ne opetuslapset. Kun opetuslapset näkivät hänen kävelevän veden päällä, he pelästyivät ja sanoivat, se on aave, ja huusivat pelosta. Ne ajatteli, että ne näki jonkun aaveen, jonkun hengen. Vaikka Jeesus käveli heidän luokseen, he ei voinut kuvitella. Ja ihme kyllä ei voinut uskoa, että se oli Jeesus, vaikka näki hänen. Oli nähty, kun Jeesus oli herättänyt kuolleita ja voimallisia tekoja. Ja Jeesus oli jo tätä ennen muuten herättänyt kuolleita ja parantaa monia sairaita, kun tämä on Matteuksen evankeliumi 14. luku. Mutta silti ne ei ole nähnyt tämmöistä, mitä Jeesus nyt teki. Jeesus oli, niin kuin tuossa laulettiin, muuttanut jo veden viiniksi. Siinäkin kumoutui fysiikan lait, eli aivan yliluonnollinen teko, minkä Jeesus teki. Mutta nyt Jeesus kävelee veden päällä, tämä oli vähän jotakin muuta. Ja luulin, että se on aave, mutta Jeesus sanoi heille, olkaa turvallisia. Menikö tämä mikki pois? Joo, okei. Noin, laitetaan tämä päälle. Eihän saarna mennyt liian voimakkaaksi nyt, että hiljennettiin jo. Eihän mä oon päässyt kuin alkuun vastaan. Tämä on vasta lämmittelyä. Entä sitten, kun päästään loppua kohti? Olkaa turvallisella mielellä, minä olen älkää pelätkö. Eli Jeesus sanoi Jumalan nimen tuossa, minä olen. Turha suomenkielinen lisäys tuohon, minä se olen, minä olen. Mutta ei siinä mielessä turha, että se tekee tänä päivänä, se on vielä luettavassa muodossa. Mutta Jeesus sanoi, minä olen Jaave, eli Jumalan nimen. Älkää pelätkö. Pietari vastasi hänelle, Herra, jos olet sinä, niin käske minun tulla luoksesi vettä pitkin. Hän sanoi, tule. Niin Pietari astui veneestä ja käveli veden päällä mennäkseen Jeesuksen luo. Huomaatko, mitä tässä tapahtuu? Pietari kokee ihan valtavan yliluonnollisen ihmeen. Pietari menee Jeesuksen luokseen. Pietari kävelee nyt veden päällä. Jeesus sanoi ainoastaan tule, ja Pietari uskossa lähti, astui veteen ja vesi kannatti häntä. Se, minkä päällä kun mä saarnaan tätä kohtaa, mä aina haluan tuoda tämän esiin ja sanoa tämän, minkä päällä Pietari käveli, sehän ei voinut olla vesi. Se oli vesi, minkä päällä Pietari käveli, fyysisesti se oli vesi, mutta hengellisesti se ei ollut vesi, minkä päällä käveli. Mä selitän tämän. Sehän oli, minkä päällä Pietari käveli, sehän oli se sana, minkä Jeesus sanoi, tule. Mutta eihän nyt, jos ehkä se, jossa me tuon seisot pöydän päälle ja mä sanon, että tule, niin ei saa tätä ilman meidän kävelle sen takia, kun mä sanoin sen, että tule. Minkä takia se tulee, minkä takia Pietari pystyy kävelemään sen sanan päällä, on sen takia, kun se oli Jumalan sana. Se kumosi ne olosuhteet, jotka oli silloin. Se oli Jumalan sana, ja se kumosi sen fysiikalain. Sen takia, kun se oli Jumalan sana, mikä Jeesus sanoi, tule. Ja se oli Jumalan sana, joka päällä Pietari käveli. Koska loogisesti ajatellen,
Ja jos me järjelläkin ajatellaan se, vaikka me hengellisiä asioita voidaan järjellä ajatella, niin eihän vesi voi kannattaa koskaan ketään. Eli sen oli pakko olla se sana tule, jonka päällä Pietari käveli. Pietari uskoi sen sanan. Kyllä sehän myös siitä, että Pietari uskoi sen sanan, kun Jeesus sanoi tule. Ja käveli veden päällä. Niin Pietari astui veneestä ja käveli veden päällä mennäkseen Jeesuksen luo. Mutta kun hän näki tuulen voiman, hän pelästyi ja alkoi vajota. Tässä tulee hyvät opetukset meille, miten Jumala toimii. Siis niin kauan kuin Pietari kiinnitti katseensa Jeesukseen, niin kauan kuin Pietari kiinnitti katseensa Jumalan sanaa ja Jeesukseen eikä olosuhteisiin, Pietari koki valtavan yliluonnollisen ihmeen hänen elämässään. Pietari käveli veden päällä. Jumalan sanahan menee ylitse kaikkien olosuhteiden. Se mitä Jumala sanoo sanassaan, ja Jumalan sana on toimiva, elävämpi, voimallisempi kuin ikään kaksiteräinen miekka. Jumalan sanassa on se voima. Jumala tekee kaikki sanallaan, mitä Jumala tekee. Tämä mitä mä profetoin täällä, kun tuli näitä tiedonsanoja, niin kuin Päivikin tuossa aluksi todisti, tuli tiedon sanat, että jonkun niska paranee ja hänen niskansa parani silloin. Jos nämä olisivat omia sanoja pelkästään ja ainoastaan, jos ei ne tulisi Jumalan hengestä, pyhästä hengestä, ja jos Jumala ei näyttäisi mulle noita sairauksien alueita, eihän kellekään tapahtuisi yhtään mitään, vaikka meni 24 tuntia täällä jankuttaisi. Mutta sitten jos se on Jumalan sana, mikä tulee hengessä ja pyhästä hengestä, jos Jumala antaa ne arvolahjan tiedon sanojen kautta, niin silloin se toimii ja siinä paranee. Mutta sitten tässä saadaan myös se opetus, sun pitää vastaanottaa ne, uskoa se sana ja vastaanottaa. Jumala kun sanoo sana, mutta jos sä uskot ja epäilee, se toimisi sinun elämässäsi. Joka epäilee on kuin kaksijakoinen mies, jolla tuuli heittelee puolelta toiselle, älkää ole sellainen ihminen, oletko Jumalalta mitään saavansa. Eli tässä on Pietari niin kauan kiinnitti katseensa Jeesuksen ja Jumalan sanaa, yliluonnollinen ihme tapahtui hänen elämässään, Pietari käveli veden päällä. Mutta huomaatko, vaikka Jeesus oli sanonut sen sanan, vaikka Pietari oli saanut Jumalan sanan elämään, mutta uskoi, Pietari näki ne valtavat aallot ja se myrskyi. Hänen katseensa siirtyi pois Jeesuksesta. Pietari unohti sen sanan, mikä Jeesus oli sanonut, tule. Pietari pelästyi niitä olosuhteita. Tässä tämä nyt onkin koko homma. Jumalan sana ja se, miten Jumala toimii meidän elämässä, ei ole olosuhteessa kiinnikkaan sinun ympärillä. Olkoon sun elämässä minkälaiset olosuhteet tahansa, niin Jumala ei ole sidottu niihin. Jumalan ei tarvitse, että Jumala toimii niiden mukaan. Hän toimii sanansa kautta Jumalan voimalla, pyhän hengen voimalla. Pietari kiinnitti katseensa aaltoihin, jotka oli hänen ympärillä. Valtava myrsky olosuhteessa sanoi, että Pietari pelästyi. Pelkohan on sama kuin epäusko. Ja sanotaan, että Pietari alkoi vajota. Kuka tahansa meistä, jos sä kiinnität vain katseesi olosuhteisiin. Olosuhteet puhuu toista, mitä Jumala haluaa tehdä sinun elämässä. Monta kertaa olosuhteet puhuu toista, mitä Jumala haluaa tehdä sinun elämässä. Sä oot saanut tai joskus joku on voinut saada tai saa lääkäri antaa sulle kuolemantuomion suurin piirtein. Tai sä menet, että sulla on parantumaton sairaus tuolla. Ne olosuhteet on puhuttu täysin toista siihen, mitä Jumalan sana sanoi, että Jeesuksen haavojen kautta sinä olet terve ja sinä olet jo parattu. Pietarin katse siirtyi pois Jeesuksesta, se siirtyi olosuhteisiin ja Pietari alkoi vajottaa. Pietari kävi huonosti. Silloin fysiikalla alkoi tapahtumaan toteutumaan Pietarin elämässä. Silloin hän huusi, herra pelasta minut. Jeesus pojasi heti kätensä, tarttui häneen ja sanoi. Mitä Jeesus sanoi? Jeesus ei silittänyt Pietarin päätä tai sanonut, että voi että olisit nyt uskonut sen sanan, minkä mä sanoin. Tuolla poiku sulle kävi tällainen, että ei tähän mitään, jatka eteenpäin vai kasvaa vahvistuu uskossa. Vaan Jeesus nuhteli Pietarin epäuskoa, sen on vähän uskoinen, miksi epäili. Tässä on hyvä opetus tässä koko hommassa, kiinnittää katse Jeesukseen. Totta kai mehän kaikki ymmärretään se, että Jumalan
sana, Jumalan voima, mitä Jumala toimii meidän elämässä. Olkoon parantumisen alue, olkoon mikä ongelma tahansa tai mikä probleema sinun elämässä, vaikka olisi muurikaan seinä vastaisi, vaikka olisi ollut kuinka kauan. Jumalan voima muuttautuu jo menee sen läpi, parantaa sinut ja tekee ihmeen sinun elämässä. Ei Jumala ole kiinni siitä, vaikka sun olosuhteet näyttäisi täysin toivottomalta, umpikujalta, tai vaikka olet saanut kuoleman tuomion lääkäriltä. Jumalan voima, Jumalan sana, miten Jumala toimii, ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Jumala liikintä pätkätä. Hän on voimainen nostamaan vaikka sinut haudan partaalta tai mistä tahansa. Tämä Jumalansa kaikki, Jumala toimii kaikki mitä hän tekee sanansa kautta. Raamatussa on tuhansia lupauksia meille, kaikille meidän elämän alueelle. Koko meidän homma, koko meidän uskon elämä riippuu siitä, on siitä kiinni, että sä uskon sen, mitä Raamattu lupaa sinulle. Se on Jumalan sana. Jumalan sana elää tänä päivänä, se tulee aina elämään ja ikuisesti. Mikä tahansa muu, mikä ei ole Jumalan sana, se voi olla fakta, se voi olla tiede tai mikä tahansa, joka pitää paikkansa, joka on niin, mutta Jumalan sana menee ylitse senkin. Jumalan sana ei ole sidottu mihinkään fysiikalla eikä mihinkään. Jumala toimii kaiken sanassa kautta ja sinun ei tarvitse muuta kuin uskoa sana, joka on Jumalan sanassa, eli Raamatussa tänä päivänä. Täällä oli Matteuksen evankeliumi 8, luku 13 ja siellä on semmoinen kohta. Sadan päämies tulee Jeesuksen tykölle. Ja sitten sadan päämiehen palvelija on sairaana. Ja Jeesus sanoo sadan päämiehelle, että minä tulen ja parannan hänet. Mutta sitten sadan päämies sanoi Jeesukselle, raamalainen sadan päämies, ei ollut juutalainen, sanoi Jeesukselle, että ei sinun tarvitse, tai en minä ole sen arvoinen, että sinä tulisit edes minun kattoni alle, vaan sanoi ainoastaan sanani minun palvelijan parane. Ja sitten hän selittää, että mä itsekin olen käskyvalla alle, minulla on palvelijoita, kun mä sanon, että tule, niin hän tulee, ja kun mä sanon mene, niin hän meni silloin. Ja sitten Jeesus ihmettelee tämän sadan päämiehen uskoa, että hänellä on niin suuri ja valtava usko. Ja Jeesus sanoo sadan päämiehelle, mene, tapahtukoon sinulle niin kuin uskot, ja sillä hetkellä palvelu parani. Sadan päämies uskoi sen, että kun Jeesus sanoo ainoastaan sanan, Jeesuksen ei tarvitse tulla, eikä laittaa kättä hänen palvelijansa päälle. Sadan päämies sanoo, katso kuinka paljon hän kunnioittaa muuten Jumalaa. Sadan päämies sanoi, että mä en ole sen arvoinen. Hän oli roomalainen sadan päämies. Hän johti sadan sotilaan joukkoa ja oli taistelija. Mutta sanoi, että mä sen arvoinen, että tulisi edes minun kattoni alle, vaan sanoistaan ainoastaan sanaa. Hän oli kuullut Jeesuksesta. Hän uskoi Jeesukseen. Hän on Jumalan poika ja hän on Messias. Vaikka hän ei ollut juutalainen eikä hän ole juutalaista uskoa. Sadan päämies, hänellä on niin suuri usko. Hän uskoo Jeesuksen, että Jeesus ei tarvitse tulla siinä hänen luokseen edes, vaan kun Jeesus sanoo sanan, ja hän uskoi ja ymmärsi se, kun se on Jumalan sana. Ja varmaan hän tiesi se, oli kuullut, että Jumala ei sanalla luonut kaiken, mitä me nähdään. Ja hän sanoi, että sano sana. Ja se sana, joka menee sillä hetkellä, kun Jeesus sanoo hänen palvelijansa luokseen, ja koskettaa häntä ja palvelija paranee. Ja Jeesus sanoo, tapahtukoon sinulle niin kuin uskon. Siis toinen asia tässä on se, että Jumala toimii meidän uskomme mukaan. Niin kuin sinä uskot. Tänä päivänä näiden tiedonsanojen aikana jo, ja tietysti koko kokouksen aikana, että sä uskot sen, mitä Jumala, että sä uskot, mitä Jumala tekee. Jos sä tarvitset parantumisen, koska me rukoilemme sairauden puolesta lopuksi, sä uskot, että sä saa sen terveyden ja sä tulet saamaan sen. Siitä oli toinen tässä. Me liikutaan sanan alueella koko aika, koska tää on tärkeä. Kuninkaan virkamiehen poika oli kuolemaisilla ja tämä kuninkaan virkamies tuli Jeesuksen tekemään myös pyytämään, että hän tulisi ja parantaisi hänen poikansa. Nyt kuninkaan virkamiehellä on vähän eri asenne kuin sanan päämiehellä. Kuninkaan virkamies pyytää, että hän tulisi hänen kotiinsa parantamaan hänen poikansa. Hänellä ei ollutkaan sitä uskoa, että kun Jeesus sanoo sanan, se riittää. Mutta sitten Jeesus kokeilee kuitenkin kuninkaan virkamiestä. Jeesus sanoo hänelle, tämä on Johanneksen evankeliumi 4.5-53 jakeen. Jeesus sanoi hänelle, Jeesus ei sanoi, että mä tulen parantamaan sinun poikasi, vaan Jeesus sanoi, että mene, sinun poikasi elää.
No nyt tämä toimii kuninkaan virkamiehen kohdalla kuitenkin, koska sanotaan, että mies uskoi sanan, jonka Jeesus sanoi hänelle ja lähti. Kun hän oli vielä matkalla, hänen palvelijansa tulivat häntä vastaan ja kertovat pojan olevan elossa. Mies kysyi, että mihin aikaa poika oli alkanut toipua. He vastasivat, kuume lähti hänestä eilen 7 tunnilla. Silloin isä ymmärsi sen tapahtuneen juuri sillä hetkellä, kun Jeesus sanoi hänelle, sinun poikasi elää. Ja hän uskoi saman koko hänen perhekuntansa. Tässä taas. Jeesus ei mennyt hänen kotiinsa, vaan Jeesus... Kun Jeesus sanoi sen, kyllä Jeesus koetteli tämän kuninkaan virkamiehen uskoa. Hänenhän piti uskoa se, että se sana toimii ja että hänen poikansa paranee ja hän elää. Ja kuninkaan virkamies, kun sanotaan, hän uskoi sana. Ja se oli, ei Jeesus mennyt laittamaan kättä tämän sairaan päälle. Siis se on haavoittuinen asia. Markuksen evankeliumissa 16. luku sanotaan, he panevat kätensä sairaalle päälle ja ne tulevat terveeksi. On rahoittunut asia, ja Jeesus laittoi joskus sairaan päälle käden, ja hän parani. Mutta Jeesuksella on eri metodeja, miten hän paransi sairaita. Eli Jumala ei ole itse asiassa sidottu minkäännäköiseen metodiin siihen, mitä hän parantaa sairaan. Jumala voi vaikka tämän saarnan, tai julistuksen aikana, kun mä julistan. Sä oot siellä, sä uskot, että sä parannat, Jumala koskettaa sinua. Sä voit parantua, ei tarvitse nukolla sun puolesta eikä mitään. Mutta kuninkaan virkamies uskoi sanan, se oli kun Jeesus sanoi, että sinun poika siellä, se oli se sana, joka meni hänen poikaansa. Sillä hetkellä paransi, kosketti häntä ja paransi hänen. Hän oli kova kuume ja kuume lähti hänestä 7 tunnilla, eli juuri silloin kun Jeesus oli sanonut sen sanan. Huomaat sä, kun Jumala sanoi jonkun sanan, Jeesus sanoi jonkun sanan, ei tarvitse odottaa, että se sana menee, että se odottaa vahakaan, kunnes se on siellä paikalla. Pari 3 tunnin kuluttua tai joskus silloin sairas parani. Vaan sillä hetkellä, sillä silmätäpäyksessä, sekunnin murto-osassa ja ihan sillä hetkellä, ei edes 100 sekunnin murto-osassa, vaan saman tien samalla hetkellä poika parani ja sairaan parani, kun Jeesus sanoi sanan. Jumala on luonut sanalla kaikki. Jumala toimii kaikessa sanassa kautta. Jumala sanoi ja se tuli olemassa olemaan. Vaikka tarvitsisit Jumalan luomisvoiman sinun elämässä, sinun kehosi, sinun kroppaasi, Jumalan sana voi luoda sinulle uutta. Luetaan toista Raamatun kohtaa. Markus 10, 46 ja 52 jakeet. Ja he tulivat Jerikoon, ja kun hän pääsi Jerikosta opetuslastensa ja suuren väkijoukon seuraavana, istui sokea kerjäläinen Bartimeus, Timeuksen poika, tien vieressä. Ja kun hän kuuli, että se oli Jeesus nasaretilainen, rupesi hän huutamaan ja sanomaan, tee Jeesus Daavidin poika, armahda minua. Tässähän tämä tulee jo heti, tämä riittää. Eikö siitä? Ei tarvitse. Tässä on kaikki. Missä se sanoo? Siinä kun tämä huutaa tämä sokea kerjalla, että Jeesus Daavidin poika armahda minua. Tämä tarkoittaa sitä, että hän uskoi Jeesukseen Messiaan. Ketään muuta ei voitu kutsua Messiaaksi. Kun hän sanoi Daavidin poika, se tarkoittaa sitä, että hän uskoi hänen Messiaan. Jeesus Daavidin poika armahda minua. Messias, tuleva Messias, sitä kutsuttiin Daavidin pojaksi. Hän uskoi Jeesuksen Messiaan. Hän oli ihan takulla kuullut siitä, että Jeesus paransi sairaita, Jeesus teki ihmeitä ja merkkejä, ja Jeesus oli jo avannut sokeiden silmiä. Sen takia Bartimeus oli kerjäläinen, ties kun hän oli sokea, hän oli köyhä ja ihan surkeassa tilanteessa ja tilassa. Ja sitten, niin kuin voi käydä tänäkin päivänä yhtä lailla, se kun pitää liikkuvaa meteliä kokouksessa tai seurakunnassa. Tietysti, niin sanotaan, että monet nuhtelivat häntä saadakseen hänen vaikenemaan. Tietysti jos joku alkaa nyt mesaamaan hirveästi täällä ja puhuu koko ajan tähän päälle, kun mä saadaan tästä, kyllä mäkin voin sanoa, että voit odottaa siihen asti ainakin, kun mä oon puhunut tai tämän koko sen ohi, että sit kun ollaan tuolla kahvipöydässä tuolla sattu, niin voitko sinun sieltä puhua sen jälkeen, jos en jossain kuulu. Mutta tässä oli eri, niin se on, jos joku pitää liian kovaa meteliä tuolla.
joskus ja tajunnista oli kovaa tuolla, joka voi luhdella tietysti, jos Veikko ihan paikasta ja tilanteesta ja kokouksessa siitä, minkälaista porukkaa siellä on. Mutta sokeille partimoksen sanottiin tällä, ajateltiin, että täällä on nyt ihmeessä vaivaa, äläkä häiritse Jeesuksen, tämä menee eteenpäin, on tärkeä tehtävää. mutta nousi vielä enemmän. David, voi armahda minua. Tässäkin tulee hyvät pointit taas meidän rukouksiin ja rukouselämään. Bartimeus jatkoi ja huusi vielä kovempaa, yritettiin saada vaikenemaan. Tässä tulee hyvä esimerkki siitä, että meidän pitää sinnikkäästi rukoilla. Rukoilla lakkaamatta. Totta kai, huomaatko kuinka monta kertaa Raamatussa Jeesus koetteli jonkun uskoa? Nyt mä aloin liikkua. Toivottavasti kamerat pysyvät mukana. Ainakin tähän mennessä, mutta jos valo juoksee edes takaisin, niin sitten ei enää pysy ainakaan. Okay. Niin, huomaatko kuinka monta kertaa Jeesus koetteli jonkun uskoa? Eka oli tämä... Mistä mä puhuin äsken just, jonka poika oli? Kuninkaan virkamiehen poika. Joo, kuninkaan virkamiehen uskoa koetteli. Niin monen uskoa Jeesus koetteli. Jeesus koetteli taas Bartimeuksen uskoa. Mitä niin mikä? Missä niin päin teet jeskoitteen Bartimeus uskoa? Sen takia, koska totta kai Jeesus kuuli ensimmäisellä kerralla, kun Bartimeus huusi, että Jeesus Daavidin poika armahda minua. Jeesus katsoi, että jatkaaks Bartimeus. Jeesus on itse opetti siitä, että meidän pitää rukoilla jatkuvasti lakkaamatta, väsymättä, sinnikkäästi. Jeesus kertoi esimerkin väärämielisestä tuomarista ja Jeesus kertoi esimerkkiä sinnikkäästä rukouksesta. Kyllähän Jumala kuuli ensimmäisellä kerralla, kun me rukoillaan. Se on ihan selvä asia. Ennen kuin sä et suuta savat ja ennen kuin me rukoillaan tässä lopuksi ihmisten puolesta, Jumala tietää jokaisen tarpeen, joka täällä on. Ja Jumala tietää sen, mitä me tullaan rukoilemaan. Ja Jumala tietää, mitä me pyydetään kenenkin puolesta. Minä tiedän sitä, että sinäkään vielä tässä vaiheessa, mitä me tullaan lopuksi rukoilemaan. Ehkä sä tiedät sen, minkä puolesta haluat, että rukoillaan sun puolesta, mutta et säkään tiedä tarkkoja sanoja, mutta Jumala tietää sen jo. Ja kyse ei ole siitä, että eikä Jumala tietäisi, koska me ei tarvitse rukoilla silloin ollenkaan. Ja siitä Raamattu sanoo jo, että Jumala tietää ennen kuin meidän suuntamme avataan tai pyydetään. Mutta koska me ollaan tässä fyysisessä maailmassa, niin se on yksi hengellistä laista, minkä Jeesus on opettanut meille, että meidän pitää sinnikkäästi kuitenkin rukoilla. Että me uskotaan, että Jumala antaa meille vastauksen. Ja mä oon pitänyt tämän siitä asti, kun mä oon tullut uskoon. Mä puhun ristiriidassa siihen, että se on epäusko rukous, jos sä rukoilet sinnikkäästi. Jotkut asiat pitää jotenkin saada vaan läpi, kun meillä on hengellinen sodankäynti myös menossa koko aika. Tämä perustuu siihen. Niin. Jotkut asiat, kun rukoillaan joskus, niin tulee heti vastaus ja välittömästi. Sä saat seuraavana päivänä jo vastaus. Mä puhun laajalta alueelta kaikista meidän rukouksista nyt. Seuraavana päivänä sulla on jo vastaus. On käynyt monta kertaa silloin ennen. Meillä on asioita, jotka on tarkoitus rukoilla, mutta ei ole käynyt vielä rukoilemaan, niin tulee vastaus ennen kuin olisi kerinyt rukoilemaan näinkin nopeasti. Ja sekin on ihan ammattoinen asia. Mutta sitten on joitakin, se voi rukoilla vuosia. Älä pelästy, kun mä sanon näin. Mä tarkoitan pelastusrukouksen. Lähinnäkin on semmosia. Jonkun ihmisen pelastumista, sitä, että tulee uskoon. Ootko saanut jokaisen kohdalla päivässä vastauksen, kun saat rukoilla ja seuraavana päivänä kaikki on uskossa, joka puolesta saat rukoillut? Ymmärrätkö sen? Sielusta käydään kova taistelu, se on hengellinen taistelu. Saatana pitää kiinni viimeisen asti, ja kun ihmisellä on oma tahto. Me tultiin uskoon 27 vuotta tulee tänä vuonna kesällä täyteen. Ja siitä asti, kun mä oon tullut uskoon, mä ja me ollaan rukoiltu meidän perheiden jäsenten puolesta, jotka eivät vielä ole uskossa. Evan sisarista on tullut 2 uskoon. Yksi on, joka ei vielä tullut, ja sitten sisaren poika, ne on ainoa Evan perheestä jäljellä, joka ei vielä tullut uskoon. Hänen äitinsä, hänen isänsä aika hyvin. Mun perheestä on tullut, mun mummo tuli uskoon 12 päivää ennen kuolemaansa. Me oltiin keretty 2 vuotta olemaan silloin uskossa ja mun isä kuoli. Hän kuoli muutama vuosi sitten ja vähän sitä ennen hän tuli uskoon. Yksi etä on kuollut, hän ei kerennyt tulla tietääkseni uskoon. Hän on ainoa, joka on kuollut, ettei
Olen tullut tietääkseni uskoon, mutta viime perheenjäseni on puolesta ulkoilla mun perheessä erittäin, jotka ei tullut uskoon, että me jatketaan ja jatketaan. Me jatketaan niin elämän loppuun asti, että he pelastavat tulevat uskoon. Tai tietysti vaikka mä olisin viimeinen täällä, joka on jäljellä siinä, meillä ei ole niin suuret ikäärät. Mutta joka tapauksessa Raamattu kehottaa meidät rukoilemaan sinnikkäästi. No Bartimeus, okei, mennään Bartimeukseen takaisin kuitenkin. Jeesus koetteli hänen uskoa, hän huutaa toisen kerran. Kyllä Jeesus kuuli ensimmäisen kerran. Mutta nyt kun Bartimeus huutaa, että hän on usko, että Jeesus parantaa hänet, Jeesus armahtaa häntä, Daavidin poika armahdaa minua. Niin vielä tosta, anteeksi, mä palaan vielä tuohon rukoukseen takaisin. Matteus 7:7-8 jälkeen Jeesus sanoi, unokani teille annetaan, joka tarkoittaa sitä, mitä mä sen ymmärrän, ja joka tarkoittaa sitä anomista, eli anoa lakkaamatta, anota, kunnes sinä saa, etsikää niitä löydätte. Mä tulkitsen ja ymmärrän tuon Jumalan tahdon etsimisellä, että sun rukoukset on Jumalan tahdossa. Ja kaikki, mitä Raamattu lupaa meille, ne ovat Jumalan tahdossa. Ja nyt kun ollaan puhuttu parantumista, se on ehdottomasti absoluutti Jumalan tahdossa. Jeesuksen haavan kaksi sinä olet parattu. Hän kantoi sen sairaudet, hän kantoi, sä olet päälle sinun kipusi ja hänen haavas kautta sinä olet terve ja parattu. Kolkuttakaa niitä, eli avataan. Eli se osa siitä, mikä me voidaan fyysisesti ja mikä meidän pitää tehdä, että siihen rukoukset tulee vastaus, koska jossakin asiassa pitää tehdä fyysisesti jotakin. Ehkä jos sä oot sairassa, et voi fyysisesti tehdä jotakin. Paitsi aina tietysti mikä on paras, mitä voi tehdä fyysisesti, on se harrastaa liikuntaa. Se on melkein paras lääke, olkoon sairas kuin sairastaa, ongelma kuin ongelma. Sitähän lääkärikin jopa nykyään melkein ensimmäisenä sanoo, että se on mitä sä voit tehdä selkeä. Ja fyysisesti tietysti, jos sukolle joku usko on tullut, se julistaa heille evankeliumia. Ehkä kukaan voi tulla uskoon muuten, jos ei heille julisteta ja niin poispäin. Ja kolkuttakaa niin teillä avataan fyysinen osuus, mitä me voidaan tehdä. Tai jos etsit työpaikkaa, eihän siitä se, että pelkästään rukoilet, että ikinä ottaa yhteyttä mihinkään, että etsi, että ota kontaktia mihinkään. Sun pitää tehdä oma osa. Sillä jokainen aina vaan saa etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan nämä Jumalan lupauksia meidän elämässä. Okei, sitten tämä jatkuu tämä kertomus. Silloin Jeesus seisattui ja sanoi, kutsukaa hänet tänne. Ja he kutsuivat sokean, sanoin hänelle, olet turvallisella mielellä, nouse hän kutsuu sinua. Niin hän heitti vaippansa päältään, kavahti seisomaan ja tuli Jeesuksen tykö. No tässä tulee taas yksi mielenkiintoinen merkittävä asia ja kohta. Missä kohta? Bartimeus heitti vaippansa päältään. Ei se meille tänä päivänä sano välttämättä paljon mitään. Ei se ole iso asia, jos pidetään rukouspalvelu tänään ja sulla on takki päällä, tai se on siellä tuolin syrjällä roikkumassa ja taas se sitten tulee tänne. Mutta se on iso asia, koska jos mainitaan Raamatusta, tämä on iso asia Bartimeuksen kohdalla. Sinun kohdalla se ei ole vain iso asia, jos läijätät kaulahuivista tai takki sinne ja tulee tähän rukousalttarille. Mutta Bartimeuksen kohdalla tämä on todella iso asia. Minkä takia? Se on ihan sama asia, kun se jättäisi tänä päivänä koko omaisuutensa, kaikki, talossa kaikki, jos Jeesus kutsuisi sinua, sä olisit valmis tekemään sen. Siksi, koska Bartimeus oli sokeapotilainen, joka tarkoitti sitä, että se vaippa oli koko hänen omaisuutensa, kaikki mitä hän omisti, itse asiassa oli äärettömän tärkeä. Bartimeus olisi voinut vaikka kuolla ilmasta vaippaa. Hän nukkui ulkosalla yöt, oli ulkosalla yöt. Kadun varrella, missä olikin, se oli ainoa se vaippa, joka piti hänet lämpimänä ja hengissä. Hän oli valmis jättämään kaikki Jeesuksen tähden. Tästä tulee taas mielenkiintoinen opetus ja esimerkki. Kavahti seisomaan ja tuli Jeesuksen tykö. Eli Bartimeuksella oli pakko olla usko, että Jeesus parantaa hänet, jos hän oli valmis jättämään kaikki. Jeesus on kehottaa meitä jättämään hänen tähtensä, jos on tarvis taakseen se. Kaikki vaikka. Ja Jeesus puhutteli häntä sanoen, mitä tahdot, että minä sinulle tekisin? Tässä tulee todella mielenkiintoisia asioita koko aikaa. Eiks tule? Hyvä sisko. Mitä tahdot, että minä sinulle tekisin? Eiks Jeesus mukamas, joka on samaan aikaan Jumala? 100% ihme, 100% Jumala ja tietää jokaisen ihmisen sydämen. Eikä tarvinnut kenenkään todistusta ihmisestä, niin kuin Raamattu sanoo. Eikä Jeesus kokoavasti tiennyt eikä nähnyt sitä, että eihän Bartimeus edes näe, että hän haluaa näköisen. Totta kai Jeesus tiesi sen.
Jeesus kysyi, Jeesus haluaa tulla sen vaatimuksen omasta suusta, mitä haluat, että minä sinulle tekisin. Tässä on nyt, että myös kun me pyydetään Jumalalta jotain ja rukoillaan jotakin, on tärkeää määritellä yksityiskohtaisesti se, mitä sinä haluat. Ei sen vuoksi, etteikö Jumala tietäisi tarkalleen, mitä sinä haluat. Mutta jos sä sanot, Herra, rukoilen, sano mulle se, anna nyt joku sellainen, sä saat jonkun sellaisen silloin. Jumala vastaa rukouksiin, eikö tämä ole niin? Eikö se ole hengen laki, että Jumala vastaa rukouksiin? Meidän pitää määritellä, jos sä haluat sitä tarkalleen, mitä sinä haluat Jumalalta, mitä sä pyydät ja mikä on sinun unelmasi, sanotaan tälleen. Niin sun pitää tarkalleen määritellä se. Hyvä esimerkki on tässä, ja voi olla, jos et sä määritteet, että sä olkaan rukous vastausta edes. Eikö se mennä aika kivasti eteenpäin ja yksityiskohtaisiin asioihin? Tästä hyvä esimerkki on aikoinaan Jongi Cho. Mä luin yhdestä hänen kirjastaan kerran, että Jongi Cho, silloin kun hän oli alkanut evankeliumin työtä ja siinä alkuaikoina, niin Jongi Cho oli rukoillut Jumalan polkupyörää, kirjoituspöytää ja joku muu tavara oli vielä, nyt mä en muista sitä. Hän rukoili 3 kuukautta, eikä mitään tapahtunut. Hän ihmetteli sitä ja kysyi Jumalalta, että ei ole vielä tullut mitään vastausta ja mitä tapahtunut. Jumala sanoi hänelle, että sä oot kertonut, minkälaisen polkupyörän sä haluat, minkälaisen kirjoituspöydän sä haluat. Sitten tämä selkeä mun pitää määritellä tarkalleen Jumalaa, mitä mä haluan. Siis hän saa siellä sen verkisiä sellaisen polkupyörän, sen verran mahdollisen sen kirjoituspäivän, mikä materiaali se nyt olikaan ja semmoisia. Ja näin kun hän rukkoili, alkoi rukkoilemaan, ne tuli kohta, kaikki tavarat toivat, hyvin nopeasti hän sai vastauksen siihen. Mut hei, yksityiskohtainen rukous, mitä sä haluat. Me ollaan jo pitkään harrastettu Evan kanssa tätä. Tarvii talon asunnon, minkä tahansa. Erittäin Jumalalle tarkalleen, mitä sä haluat. Kyllä sä voit rukoilla Jumalalle, jos tarvii asunnon. Anna mulle asunto. Anna joku asunto. Anna mulle joku auto tai jotain. Ja sä saat jonkun ja jonkun näköisen. Mut ties mitkä, mutta täällä syytä Jumalaa siitä, jos saat jonkun. Rukoilla Jumalalle, rukoilla Herra, anna mulle joku auto. Jos sä oot semmoisen risaation, että viemään joka viikko tai kerran kuukausi korjattavaksi, niin omapa vika silloin. Mutta tärkeää, että Jumalalle määritellä, mitä sä haluat. Ei ole pakko, mutta jos haluat sitä, mikä on sun unelmas vaikka, määrittää Jumalalle se. Tämä on tunne asia. Jeesus tietää tarkalleen vartimaisalun näkönsä. Hän haluaa kuulla sen vartimaisen omasta suusta. Niin sokea hänelle. Sanoi hänelle rabbuuni, että saisin näköni jälleen. Opettaja, että saisin näköni jälleen. Niin Jeesus sanoi hänelle, mene, sinun uskosi on sinut pelastanut. Ja kohtahan saa näkösen ja seurasi häntä tiellä. Uskosi on sinut pelastanut, kääntää meidän raamattu. Kreikan kielen sanana soso, pelastaa, soso, parantaa, on ihan sama sana. Se erittää sitä. Jumalalle yhtä tärkeä, ei, anteeksi, en mä ihan näin voi sanoa kuitenkaan. Siis tärkein on ihmisen pelastus ja sielun pelastus. Vaikka menisi käsipuolella tai silmäpuolella elämään sisälle, tai molemmat silmät ja kädet tallella kadotukseen, helvetin tulee mieluummin silmäpuolella ja käsipuolella elämään sisälle, kun molemmat kädet ja silmät tallella helvetin tulee. Eli tärkein on ihmisen ja sielun pelastus, mutta ne kuuluu yhteen. Jumala haluaa yhtä lailla, kun hän sinut pelastanut, Jumala haluaa yhtä lailla parantaa sinut, jos sinulla on joku sairaus. Sen takia on taakin mielenkiintoista kreikankielen alkuperäistekstien sana soso tarkoittaa sekä pelastaa että parantaa. Ja Jeesus sanoi, mene, sinun uskosi on sinut pelastanut. Koko aika Jeesus liikkui tällä alueella, kuinka tärkeä usko oli ihmisen parantumiseen. Monta kertaa monen ihmisen kohdalla, kun he uskoi, kun Jeesus parasi heitä tai sanoi sanan, Jeesus sanoi, että tapahtuko sinulle uskosi mukaan. Me ei päästä siitä mihinkään. Me ei päästä siitä mihinkään. Sanotaan uskoa, mutta me ei päästä siitä mihinkään. Usko on tärkeä parantua sairauksista. Jumala toimii meidän uskomme mukaan. Raamatussa on vaikka kuinka paljon esimerkkejä tästä. Tapahtuko sinulle uskosi mukaan, niin kuin sinä uskot, niin sinulle tapahtuko. Mene, sinun uskosi on sinut pelastanut. Eikö se ole muuten tosi mielenkiintoista? Tämä muoto, miten tämä on tässä. Siis Jeesus on meidän pelastaja.
Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikista synneistä. On puhdistaa meidät kaikista synneistä. Mutta Jeesus sanoo, mene, Jumala on sinut pelastanut, mene, minä olen sinut pelastanut, Jeesus on sinut pelastanut. Jeesus sanoo, usko sinä olet pelastanut. Ja tähän liittyy ja juontaa kuitenkin juurensa lopullisesti siihen. Usko Jeesukseen, usko Jumalaan, usko Jeesukseen Messiaana. Se on sama asia. Usko Jeesukseen, Jeesus, usko. Siellä sitten luetaan vielä ihan lopuksi tässä. Ei tullut 4 tunnin saarnaa, nyt ollaan jo ihan loppusuoralla. Eiköhän tämä ole, kun mä katson taas tästä äänitystä, kuinka pitkä tämä on. Tämä on ihan uskoisin, että pyöritään tuommoinen 43, 44, 40, 45 minuutin kohdalla. Ehdoton maksimi jossain 50 minuutin kohdalla. Mutta en mä sitä sen takia sano, että tämä olisi joku tiimalasi menossa, että sitten kun se tai kello, että onko jollain älytys päällä, sitten kun se soi, sitten mun on pakko lopettaa. Ei pitää katkaista saada sitten tuolla. Nyt meni tämän aikarajan yli. Paavali saarnasi muuten jossain vaiheessa niin pitkään, että hän yötä myöten ihanetta ja joku kuoli. Tipahti 3. kerroksen ikkunalaadalta. Siellä muistaakseni toi istumassa nuori poika, kun Paavali oli saarnaamassa. Meille tuli niin pitkä saarna tuntikaupalla, meni koko yö varmaan saarnata siinä. Tipahti maahan, kun nukahti ja kuoli. Paavali herätti hänet kyllä kuolleesta sitten. Mutta jos joku täällä tipahtaa tuolit, että sä nukahdat tänne, tipahdat tuolita sitten, niin ei ehkä sen takia tarvitse rukoilla sun puolesta, että sä heräisit henkiin, mutta herra rukoilla sitä, että sä heräisit sitten. Hei, täällä oli Markus 5:25-27. Lähdetään siitä eka. Ja mä tykkään, mä tykkään saarnaa tästä, kun mä saarnaan parantumista. Mä tykkään saarnaa, mä haluan aina saarnaa tästä. Tää on mun mielestä yksi parhainta, tää on yksi mun raamatun, koko raamatun lehmikohtia. Siellä oli myös nainen, joka oli 12 vuotta saarnastanut verenvuotoa. Tää oli sisäinen verenvuoto. Ei ollut sillä, että oli haava tuossa. Oli sisäinen verenvuoto, joka kukaan lääkäri ei voinut parantaa. Hän oli kärsinyt paljon monen lääkärin käsissä ja kuluttanut kaiken omaisuutensa saamatta mitään apua, pikemminkin tullut huonommaksi. Tämä nainen oli ollut selvästikin rikas jossain vaiheessa. Hänellä oli ollut rahaa ja hän kävi eri lääkärin, vaikka kuimmonen lääkärin luona 12 vuoden ajan. Eri paikkakunnilla, kenties ulkomailla myöten, niin kuin joku voi tänä päivänä tehdä. Jotkut sairaat on sellaisia, kuka ei lääketiedä, vaikka se on niin paljon kehittynyt. Tästä on nyt 2000 vuotta, se ei tänäkään päivänä pysty millään parantamaan vielä kaikkia sairauksia. Pystyykö, tässä pystyykö sisäistä verenvuotoa edes, jos jopa, pystyykö sitä parantamaan tänä päivänä vielä? Onko mitään konstia siihen? No on lääkitystä, mitä siellä on se verenvuotoa, niin saa pysymään kurissa. Joo, mutta jos on... Ei parantamaan kokonaan. Ei parantamaan, okei joo. Mutta tässä on se, sitä lääkitystä, mikä tänä päivänä on, niin sitä ei tähän aikaan edes näköjään ja ilmeisesti ollut. Tämä nainen oli 12 vuotta sairastanut ja hänen tilansa oli käynyt vain huonommaksi ja huonommaksi ja kaikki rahat oli mennyt lääkäreihin. Voi että kun kuulemma monia ihmisiä tänäkin päivänä on tuolla Yhdysvalloissa tuolla Hollywoodissa kuuluisia näyttelijöitä, jotka on kuullut muusikot, laulajia, tunnettua ihmisiä, joilla voi olla satoja miljoonia ollut rahaa. Siellä kun maksaa vielä paljon, jollekin on mennyt kaiken maailman hoitoja, kaikki omaisuus, kaikki rahat. Ja vaikka on saada jälleen mitään rahaa, ei ole voinut heitä parantaa niin, että he olisi tullut terveeksi, vaan jotkut on kuullut nuorenakin sairauksiin. Mutta eli lääketiede ei pysty millään parantamaan tänäkään päivänä kaikkia sairauksia, vaikka on kuinka paljon kehittyä. Niin kuin teissäkin sanoit, on mahdollisuus lääkkeitä, joilla pystyttäisiin pitämään kurissa tänä päivänä, kun on sisäinen verenvuoto, mutta ei parantamaan. Eli se tilanne ei ole valtavasti muuttunut. Hyvä, että pystytään pitämään kurissa sitä, mutta se ei ole niin ihmeellisesti muuttunut, koska ei ole mitään parantaisi. Ja tämä nainen oli aivan toivottomassa tilanteessa. Jollain elämänalueella, jollakin voi olla tällä hetkellä, joka on täällä toivoton tilanne. Tai jos on ollut. Tai joku on mikä tiedä tahansa, mutta tämä on aina hyvä esimerkki siitä, kun joku on toivottomassa tilanteessa, eikä kukaan, mitään inhimillinen konsti, eikä keino, eikä ihminen voi ihan täynnä auttaa. Tilanne oli käynyt vaan huonommaksi.
Ihan samalla kuin Bartimeuksen kohdalla, hän oli kuullut Jeesuksesta. Hän oli kuullut, että Jeesus tekee voimallisia tekoja. Jeesus herätti kuolleet, Jeesus paransi sairaan. Hän uskoi, että tuo Jeesus, josta mä kuulin, hän on Messias. Ja koska Jeesus oli tulossa siihen kaupunkiin, ja nyt tämä nainen, sanotaan, että nyt hän tuli väkijoukossa hänen taakseen, Jeesuksen taakse, ja koskee hänen viittaansa. Eli tämä nainen, kun sisäinen verenvuoto oli todella heikossa kunnossa fyysisesti tämä nainen. Mä aina näen tämän tilanteen sillä ja uskon, että se oli, että tämä nainen meni niin kuin viimeisillä voimillaan Jeesuksen tyköön. Sellainen taulu, mä en muista, kuka kuuluisa taiteilija, on se Michelangelo vai kuka kuuluisa taiteilija, anteeksi, mä en muista tarkkaan, sellainen taulu kuitenkin olemassa tästä naisesta, kun näyttää siihen, kuinka hän viimeisellä voimilla pudotautuu Jeesuksen viitaan tieteeseen, koskettaakseen sitä. Tämä on aika mielenkiintoinen asia, juttu siinä mielessä, Jeesuksen ympärillähän tuli siis satoja ihmisiä, valtava määrä ihmisiä. Eli tämä nainen puristautuu tuolla viimeisiin voimilla, tarvii ihme, että hän pääsi yleensä se väkijoukko läpi. Raamatussa sanotaan sillä, kun Jeesus meni jonnekin, kun hän meni Genesaretin alueelle, ihmisen tunniksi ja tuli Jeesuksen tykö, että he saisivat vain edes koskettaa hänen viittaansa lievettä. Ja kaikki, jotka koskivat, tulivat terveeksi. Ja Raamatussa Jeesuksesta lähti voima, joka paransi kaikki sairaan. Eikö se ole kiva ja mielenkiintoista? Siis Jeesuksen lähti voima, hänen, ja tämä on aina, että hänen viitassa on se voima. Ja tämmöinen, hei, tämä on taas mielenkiintoista. Eikö se paljon mielenkiintoisia asioita tänä päivänä täällä tapahtumassa täällä Rauhalassa, täällä Lammin työvaihdetalolla. Vai onko se ennen työvaihdetalo vai mikä, mutta tämä on aivan upea, mahtava paikka. Ja nyt on hyvä ilmapiiri, sellainen, että Jumala voi toimia hyvin voimakkaasti jokaisen kohdalla. Raamattu sanoi, että Jeesuksessa lähti voimakka paransi sairaan. Nyt kuule, hei, jos olisi tänä päivänä tämmöinen juttu, jollakin saarnaajalla olisi viitta. Mulla olisi viitta, että jollakin saarnaaja, joka julistaa ja Jumala parantaa sairaata, ja hänellä olisi viitta hänen päällään. Ihmiset tunkeksivat hänen ympärilleen, menisivät kuin koskettavasta viittaa. Siitä on aivan mieletön häly. Sosiaali media olisi täynnä kaiken maailman kirjoituksia, mitä harhaoppia siellä on, ja jostakin tehdään ikään kuin Jumala. Ja viitta, että se on se välikappa. Se on ikään kuin siis magiikka, että se olisi maagista. Eikö se ole mielenkiintoista? Jeesus ei pitänyt tätä maagisena kuitenkin, että ihmiset tuli. En halua tuolla sanoa, siellä on toinenkin kohta, että ihmiset halusivat koskettaa, ne viikas tupsuun, ja kun ne koskettiin, he paranivat. Ihan kuin ihmiset tavoittelee, niin kuin tämä nainen hänen viittaa sillä, että se on jotain magiikkaa, että siitä tulee parantava voima. Magiikassa, eli noituudessa, taikuudessa, käytetään kaiken maailman esineitä ja taikakaluja, ja kun niihin kosketaan, niin tuoda ihmisille, että mukavasti paranee, joka ei ole jumalaista, vaan demonista parantumista. Niin mä puhuin vaan sen, että tänä päivänä, jos jolla olisi tämmöinen tilanne, että kun viitta ihmiset tunkitsisi koskettaa siihen ja paranisi, siitä tulisi hyvin pian valtava häly ja netti täynnä kirjoituksia siinä, että tämä on harhaa, harhaoppia, toi ei ole jumalasta, se on maagista. Ja silloin se vähän niin kuin vaikuttaisikin ihan rehellisesti sanottuna. Mutta Jeesuksen kohdalla se ei ollut maagista, siinä kyllä niiden vaatteiden mukana menee voima ja parantava voima. Onhan Raamatussa esimerkkejä tästä. Ei me nyt voida kumota tätä kuitenkaan, se on Raamatuinen asia. Sehän lähtee alun perin Jeesuksen, se on Pyhän Hengen voima, joka paransi sairaan. Niinhän tekee tänäkin päivänä. Paulin päältä vietiin hikiliinoja ja esivaihteita sairaiden päälle. Ja he tulivat terveeksi. Ja meillä on rukousliinoja, tänä päivänä rukoilla niiden puolesta, ja ihmiset tulee terveeksi, kun ne viedään ne päälle. Eikä se ole maagista, vaan se on Raamatun asia. Siihen vapautuu se Pyhän Hengen voima, kun se laittaa sairaiden päälle. Jumalan Pyhän Henki koskettaa sairasta kohtaan ja ihminen tulee terveeksi. Mutta kaikkihan tapahtuu Jeesuksen nimessä tietysti. Niin, ei me nähdä, vaikka ei ole Jeesuksen viitta, eikä hänen viitan tutsussa täällä, tai viitan lieve tänä päivänä. Se on ihan sama asia. Voidaan, uskon, että me voidaan kurottautua, eikä meidän tarvitse, mutta voidaan kurottautua Jeesuskoon. Hänen pyhä henkensä, se voima, joka paransi Jeesuksen kautta sairaan 2000 vuotta sitten. Aivan sama voima. Jeesus Kristus on läsnä meidän keskuudessa, meidän kanssamme täällä, ihan samalla, kun hän oli fyysisessä muodossa.
2000 vuotta sitten, kun hän oli maan päällä. Voima lähtee yhtä lailla hänestä tänä päivänä, kun lähti silloin. Ei tässä ole minkäännäköistä muutosta, eikä minkäännäköistä eroa. Se voimahan lähti Jeesuksesta, niin kuin me kohta nähdään. Mutta se meni hänen viittaansa. Pitkin kun ne vaatteet oli hänen päällä, niissä oli voitonut myös ja sairaat parani. Hän oli kuullut Jeesuksessa ja nyt hän tuli väkeukos hänen taakseen, kosketti hänen viittaansa. Nainen näin sanoi, kun hän vain saa koskettaa hänen vaatteitaan, tulee terveeksi. Naisella oli usko, että hän tulee terveeksi. Vielä pikkasen pysytään tuossa. Jumala parantaa niin moninaisilta erilaisin tavoin, mutta se on aina sama. Se perushomma ja se systeemi ja asia on aina sama. Ne parantumista tapahtuu Jeesuksen nimessä, eikä se ole mikään vaatekappale, eikä tämä mikrofoni, eikä tämä paita, eikä mikään rukousliina, eikä mikään, jos on se, joka on itse se parantaja tai parantaa voimassa, on Jeesus. Mutta se voima, pyhän hengen voima on se, joka parantaa, joka menee niiden mukana ja koskettaa. Niin. Sitten Jumala paransi sairaalta Pietarin varjokan. Kaikki, ajattelepahan tarkkaan näitä asioita. Sä et ehkä ajattele, kun me luetaan Raamatussa näitä. Sä et ajattele varmaan sitä, että hetken, ajattelepahan tänä päivänä, jos joku kävelisi. Mä kävelisin tuolla ja sairaan paranisi ja halvatut ja rammat nousisi. Ois siinä vaan vieressä, kun aurinko paistaisi tosta kulmasta ja soke saisi näkössä. Aha, nyt yksi myykkä puhuu. Aha, kuollut herras, kun varjon kosketti. Kyllä tulisi valtava häly siitäkin. Sosiaalisessa mediassa ja netissä ja tuolla, että eihän toi ole Jumalasta ollenkaan tuollainen. Mutta Pietarin kohdalla se oli Jumalasta. Sen takia kun Raamattu sanoi, kun hänen varjonsa edes kosketti jotakin, ei sairaat tulevat terveeksi. Eli huomaatko, kuinka Jumala voi toimia. Ja sitten Jeesuksella oli aivan semmoisia tapoja parantaa sairaat, että tulisi varmaan ongelma, jos viimeinen kertakin jossain seurakunnassa saarnaajassa sillä tuki tekisi kuin Jeesus. Yhdestä kohtaa esimerkiksi Jeesus paransi sokeen silmän miehen, sylkäisi maahan, teki syljistä tahna ja sivillistä miehen silmiin. Eikä sekään riittänyt vielä. Osa se Jeesus olisi voinut sanoa, että avautukaa silmät, ne olisi avattu saman tien. Ei Jeesuksen olisi tarvinnut sylkäistä maahan tai tehdä jotain tahna ja sivillä silmiin. Ja sen lisäksi vaivata tätä miestä ja sanoa, että mene pesettymään siiloon lammikolla. Sitten vasta kun mies meni pesettymään, hän saa näkönsä. Tai sitten Jeesus, kerran kun Jeesus rukoili sokeen puolesta, hän sylkäsi silmiin. Mitäs tykkäisit siitä, jos mä tekin sitä asiaa tänä päivänä? Sanoisitko sen jälkeen, että ehkä mulle, mutta sun kaveri, jonka kanssa tuli tänne, en ikinä mennä taakalla luokse rukoutua. Mut mitäs jos sä paratisit? Jeesus sylkäsi sokeen silmiin, pani kätensä hänen päälleen ja paransi hänen. Kaikkein erikoislaatuisimpia parantumisia, mitä mä oon lukenut tänä päivänä, oli Smith Wigglesworthin kautta aikoinaan. Miten Jumala paransi yhden pienen pojan, jolla oli syöpä muistaukseni vatsassa. Syöpä kasvaa vatsassa muistaukseni. Nuori poika. Jumala oli yksinkertaisesti käskenyt Wigglesworthille, että potkasi häntä vatsaan. Wigglesworth potkasi, että hän lensi sinne maahan. Eikö ole mielenkiintoista omalaatuista? Ja ihmiset on tuolla suuttuja vihaisia siitä, mitä hän tekee, katsoit sä tapoit hän. Se poika parjaisi, syöpä lähti. Jumala ei kertaan tekemään. Tietysti tämä on niin erikoislaatuinen ja omalaatuinen, että kyllä siinä tarvii tosi selkeästi kuulla Jumalan käsky. Ja kyllä Jumalan pitäisi mullekin puhua aivan audiollessa väärin, kun uskaltaisi se jollekin tehdä. Mutta hän parani todellakin. Ja hän oli, jopa okei, tuli Jeesuksen väkijoukos, kun se nainen näin sanoi, kun hän vaan saa kosketa ne vaatteessa, tulee terveeksi. Siinä samassa verenvuoto tyrehtyi. Se verenvuoto, jota kukaan lääkäri ei pysty parantamaan, tyrehtyi. Hän tunsi ruumissa, että oli parantunut vaivastaan. Heti kun Jeesus tunsi, että hänestä on lähtenyt voima. Nyt tulee tämä koko pointti, missä mä puhuin viitasta. Se voima ei lähtenyt itsestään viitasta, vaan se lähti Jeesuksesta. Jeesus tunsi itse ruumissa. Hänestä lähti voima, eikä viitasta. Mutta se meni näköjään viittaa pitkin. Heti kun Jeesus tunsi, että hänestä on lähtenyt voima, hän käytyi väkijoukossa ja kysyi, kuka koski minun vaatteisiin? Opetuslapset sanovat hänelle, sinä näet väen tungeksevan ympärillesi ja kysyi, kuka sinun koski? Sitten 33.34, nainen oli pelossa ja vapisi, sillä hän tiesi, mitä hänellä oli tapahtunut. Hän tuli esiin, heittäytyi maahan Jeesuksen eteen, kertoi hänelle koko totuuden. Jeesus sanoi,
tyttäreni, uskosi on tehnyt sinun terveeksi, mene rauhaan, ole terve. Vaimostasi. Taas Jeesus sanoi, uskosi on tehnyt sinun terveeksi. Usko Jeesukseen Messiaan. Hän uskoi Jeesukseen, se riitti. Heti, Jeesus ei rukoillut hänen puolesta, Jeesus ei edes tiennyt kuka koski hänen. Mutta kun hän uskoi Jeesukseen, Jeesuksesta lähti voimalta parantamaan naisen. Hän sai avun siinä hetkessä. Huomasi, kuinka Jumala on ylitse kaikkien olosuhteiden. Huomasi, kuinka Jeesuksen nimi on ylitse kaikkien olosuhteiden. Jeesus on ylitse kaikkien olosuhteiden. Epäusko on se, joka myös estää meitä kokemasta Jumalan ihmettä meidän elämässä. Matteus 13.7-58, niin loukkaantuivat häneen, eli Jeesukseen, mutta Jeesus sanoi heille, ei profeetta ole halveksittu muualla kuin kotikaupungissa ja kodissa. Ei kukaan ole profeetta omassa kodissaan. Jeesus meni hänen omaan kotikaupunkiinsa Nasarettiin ja sanotaan, heidän epäuskonsa vuoksi hän ei tehnyt siellä montakaan voimatekoa. Huomaatko, kuinka selvästi Raamattu sanotaan hengen laki. Jos on epäuskoa, jos ei uskota, me ei voida paljon odottaa Jumalalta. Eikö nämä näyttääkään raamatullisesti ja Jumala sanoo mukaan vähän silti, jos mä uskaltaisin ja rohkenisin sanoa, että Jumala on tavallaan niin kiinni siitä, mitä me uskomme. Se on hengen laki. Se ei ole siitäkin, että Jumala pystyisi. Jumala pystyisi vaikka heiluttamaan mitä tahansa. Jumala olisi pystynyt miettimään, jos ketään fyysistä tarvitsee tulla rakentamaan, ja korjaamaan, ja uudistamaan kokonaan tätä paikkaa. Jumala sanoi, että sanassa olisi toteutunut ja tullut. Jumala voi tehdä mitä tahansa. Toimia jonkun kohdalla kehässä, koska tippaa tämän Jumalaa. Vaikka parantaa ja herättää kuoleista täysateisti, jos on siitki. Mutta kun Jumala ei toimi niin, on hengelliset lait Jumalan sanassa, jotka mitä meidän pitää totella, joiden mukaan meidän pitää toimia. Raamattu sanoo hebrealaiskirjassa, ilman uskoa mahdoton olla autoinen Jumalalle, joka Jumalan tykö tulee. Hänen täytyy uskoa, että Jumala on ja palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Tämä sanoo niin paljon, kun Raamattu sanoo, Jeesus, itse Jeesus, lihaksi tullut Jumala, ei voinut tehdä montaakaan voimatekoa hänen omassa kotikaupungissaan. Ja toinen, oli se Markuksen evankeliumi, tai toinen evankeliumi sanoo, Jeesus ei voinut tehdä siellä yhtään voimallista tekoa. Hän ainoastaan paransi muutamia sairaita panemalla kätänsä heidän päälle heidän epäuskonsa tähden. Huomaatko, mitä usko voi tehdä sun elämässä, ja kuinka suuria ihmeitä se voi tehdä, ja huomaatko, mitä epäusko voi tehdä sinun elämässä, ja kuinka pieniä ihmeitä se voi tehdä, ei mitään ihmeitä. Jumala tarvitsee meidän uskon toimijakseen.